Medialukutaito on kansalaistaito, jota jokainen tarvitsee tämän päivän medioituneessa yhteiskunnassa. Jokaisella lapsella ja nuorella on oikeus medialukutaitoon ja sen tasa-arvoiseen opetukseen. Media on tiedon välittämisen, itseilmaisun ja vaikuttamisen kanava. Media tarjoaa viihdettä ja elämyksiä ja mahdollisuuden vuorovaikutukseen toisten kanssa. Taito ymmärtää ja käyttää mediaa vahvistaa yksilön osallisuutta ja toimijuutta yhteiskunnassa sekä luo parhaimmillaan kokemusta yhteisöllisyydestä ja kuulumisesta joukkoon. Medialukutaito on eräs toimivan yhteiskunnan ja demokratian perustoista ja siten se luo pohjaa hyvälle elämälle. Mun nimi on Sean Riks ja mä toimin sun oppaana Uudet lukutaidot -kehittämisohjelman videosarjassa. Meidän tärkein tehtävä on tukea kasvattajan ja opettajan työtä, eli sun työtä. Medialukutaito on taito, joka kehittyy läpi elämän. Nykyiset varhaiskasvatussuunnitelman ja esi- ja perusopetuksen opetussuunnitelmien perusteet velvoittavat opettamaan medialukutaitoa. Medialukutaito esiintyy näissä suunnitelmissa laaja-alaisen osaamisen, läpäisemänä taitona ja osana oppimisen alueita ja useita oppiaineita. Medialukutaito koostuu median tulkinnan ja arvioinnin taidoista, taidoista tuottaa mediaa ja toimia mediaympäristöissä. Median tulkintaan ja arviointiin liittyvät mediasisältöjen ymmärtämisen, tulkitsemisen ja arvioinnin taidot. Mediasisältöjä on esimerkiksi kuvat, musiikki, videot, digitaaliset pelit, elokuvat, podcastit, lehtitekstit ja sosiaalisen median postaukset. Kuvien ja äänimaailman tutkiminen pienten lasten kanssa on ensiaskeleiden ottamista sisältöjen ymmärtämiseen. Ymmärtäminen luo perustaa tulkintojen tekemiselle ja taidolle tarkastella sisältöjä vertaillen ja kriittisestikin arvioiden. Onko median välittämä tieto luotettavaa? Millä tavoin sisällöt pyrkii vaikuttamaan? Tai millaisia mielikuvia ja arvoja media luo, ylläpitää ja välittää. Median tuottamisessa on kysymys mediasisältöjen tekemisestä ja niiden julkaisemisesta tai välittämisestä median kautta. Median tuottamista voi olla videon kuvaaminen, animaation tekeminen, vlogin pitäminen, pelin striimaaminen ja somehaasteen laatiminen. Jo aivan pientenkin lasten kanssa voi kokeilla yhdessä vaikkapa valokuvan ottamista. Helpoista, kivoista kokeilusta alkaa oman ilmaisun kehittyminen ja monenlaisissa tekemisen taidoissa harjaantuminen. Media voi mieltää myös sosiaalisena, viestinnän ja vuorovaikutuksen ympäristönä, jossa toimiminen edellyttää sosiaalisia taitoja sekä kykyä toimia vastuullisesti ja turvallisesti omaa ja toisten hyvinvointia tukevalla tavalla. Uudet lukutaidot -kehittämisohjelmassa on laadittu valtakunnalliset osaamisen kuvaukset avuksi medialukutaidon opetukseen ja paikallisten suunnitelmien tekemiseen. Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia medialukutaidon opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.